Someron voiman Arber Isrefi on valittu Futsal-liigan tammikuun kuukauden pelaajaksi. Valinnan suorittiin jalkapalkkinoilla yhdistys, eli pelaajat itse. Ja palkinnon luovuttaa Sovo Futsalista Heikki Lehtinen ja Ismo Valve. Hyvältä, että hyvä fiilis kaikin puolin. Kyllä on huikea saada tämmönen lautane. No, sätäkämyrissä lennostossa on ollutkin tullut piste tosi paljon. Ja koko joukkue on ollut todella hyvässä lennossa. Tässä on ollut tosi vaikea vastustajia vastaan. Vasta on ollut Kädiä ja Ilvestä ja muita kärkijoukkoja, mitkä on kauan hallinnut Suomen. Viimeoan pelasit Tammisaaressa, missä niin pelattiin jo sarjataulukon alapäässä, mutta siellä oli yleisö oli hurjasti ja hyvä tunnelma. Niin miten sä itse niin nyt tämä ero kokenut, että olet tullut tänne Someroon pelaamaan? Kuinka suuri ero joukkue sisällä nyt on? No joukkueero en mä näe niin suurena. Ainoa vaan, että me ei paljon treenattu siellä Tammisaaressa, että se on ainoa se, mikä viime vuonna painoi. En mä usko, että joukkueellisessa Tammisaari oli hyvä jengi viime vuonna, hyvä katso, mutta ei ollut niin paljon, ei treenattu paljon, että se oli oikeastaan se syy. No miten itse sulla on alkanut kuitenkin jalkapallokausi alkanut kanssa jo harjoittelu, niin miten se nyt häiritteeksi päinvastoin muuta, niin miten sä itse koet toi futsal jalkapallo, miten ne niinku vaakakupissa menee? No mun mielestä ei se niin paljon häiritse, että kyllä tossa on ihan hyvä pointti, että pelaa vähän jalkapalloakin, niin pysyy ihan hyvässä kunnossa ja saa vähän treeniä siinkin. No niin, tänään tosiaan niin peli ei ollut sitä parasta sovua, tänään paljon pientä. Jalat oli jäänyt puukon pitää mihin ja tuli vielä helposti teljellä. Mikä sun mielestä nämä ratkaisut on peli kuitenkin voitoksi? No yksi syy on, meillä on ollut kahden viikon tauko tässä, että se on vähän ehkä painanut tuossa alussa, että ei saatu peli rullaan, mutta mun mielestä tuossa tokalla pojalla ruvettiin puhua jätkien kanssa, että nyt ruvetaan, että se on ihan asenteessakin. Että vähän lepsuttiin, tehtiin niin paljon maaleja alussa, että tuntui, että peli on siinä, mutta tässä futsalissa paljon ehtii tapahtua. Miten tuo maajoukkuevalmentaja kävi täällä? Kyllä mä samanlainen. Ja kertoi kuulumisia, niin miten sä itse koet, että onko sun kuin lähellä maajoukkue, että sä hetkellä olet? No kyllä mun mielestä ihan lähellä on, että valmentaja sanoi, että on kiinnostunut katsoa mua enemmän. Ja nyt odotellaan vaan, että tulee pienimuotoinen leiri tai ei koskaan tiedä. Voihan mä olla siellä mukana kanssa, ei sitä koskaan tiedä. Entäs mennä sen verran Sovon takaisin vielä, niin entäs Sovossa nyt, niin sä kuitenkin oot vähän niin kuin molempien tai molemmissa ketjuissa pelannut. Onko se nyt syntynyt, onko semmoisia pelaajia, kenen kanssa kaikki parhaiten löydät kentää toinen? No siinä on Benjamin Vestö ja Mikko Halonen ja niiden kanssa on nyt tossa pelannut hyviä. Siinä on kova kenttä helsinkiläisporukoille. Ja kyllä varmaan säkin huomarit, kun Halosen Mikko tuli mukaan, niin siihen tuli semmoista uutta liikettä. Kyllä, uutta virtaa. Halonen on kova pelaaja, että
se on hyvä lisä tuohon meidän hyökkäykseen. No nyt voi pikkuhiljaa alkaa varmistautumaan jo playoffiin. Mitä sä itse niin keskityt siihen? Tai jos sä itse henkilökohtaisesti niin jollain tapaa harjoitella tai ajatella asioita enemmän nyt? No en mä mitään suuremmin ajattele sitä, että meillä on hyvä meininki tässä menossa ja en mä usko, että tarvis mitään ajatella. Meillä on hyvä meininki. Kyllä me lähdetään jokaisen pelin voittaa, että katsotaan missä ollaan sitten. No seuraava ottelu onkin sitten Loimaalla. Siis kotiottelu ja se on Hirvikoskella. Onko se ikinä käynyt siellä? En ole. Onko Loimaa käynyt koskaan? Ei tule ainakaan mieleen nyt. Se on uusi kokemus sulle sitten. Joo. Voi sanoa, että se on paljon pienempi ja pimiämpi. Okei. Okay. No. Okei, mitään tsemppiä. Kiitti vielä. Se on tosi hieno palkinto. Kiitos ja haluan sanoa, että kiitos kaikille äänestäjille ja ketkä on halunnut, että mä saan tän. Kiitos. Joo, siis nimi on tosissaan Taimelan Katja ja olen tänään otteluisäntänä täällä Somerolla. Ja sanon ihan suoraan, että futsaali on mulle oikeastaan tuttu vaan ja ainoastaan siitä, että mun ainut lapseni, joka täyttää pian 13, niin hyvin pienenä pelasi futsaalia. Ja silloin käytiin futsaalia katsomassa, mutta nyt ei olla kyllä aikoihin käyty futsaalitarinoissa. Toisen kauden kansanedustaja ja nyt ollaan pyrkimässä kolmannelle kaudelle. Ja sitten on kaiken näköistä sessioa myös tietysti tämän vaalien tiimoilta. Ja tämä otteluisännyys on yksi semmoinen idea, joka syntyi somerolaisten tukijoiden kautta sitten, että lähdetään katsoa futsaalia ja ollaan otteluisäntänä tänään. Ja sinänsä urheilu on mulle tosi lähellä sydäntä, että aika paljon tulee vietettyä koripallokatsomossa vaan aikaa, että futsaaliin jää sitä kautta tämän kiireen keskellä, kun tätä työtä tekee, niin vähän vähemmän aikaa, niin kuin jää myös omaan lentopalloharrastusaikoihin, koska siitä piti tulla joskus kaiken lisäksi mun työni jopa lentopallosta, mutta ihan hirveästi LP-viestin pelejä en ole kerinnut käydä katsomassa. Päätöksenteossakin mun mielestä pitää huoli siitä, että on se sitten kunnallisella tasolla tai valtakunnallisella tasolla ihmisiä päättämässä meidän asioista, niin pitää olla myös ymmärrys siitä, että minkälainen merkitys liikunnalla on ihmisen arkeen ja elämään. Ja esimerkiksi mä voin itse suoraan sanoa, että mä oon nyt toisen kauden edustaja. Ekalla kaudella meinas käydä kylmät. Mä en tehnyt mitään muuta kuin töitä. Nyt mä oon vähän keskittynyt myös siihen, että pitää myös omasta fysiikasta huolta. Joo. Ja huomaa niin kuin heti sen, että sitten on myös paljon valmiimpi kautta tarmokkaampi siihen työhön. Että kyllä niin kuin se omakin hetki siihen liikuntaan ja urheiluun ja fyysiseen hikoiluun, niin se on otettava. Ja toisaalta se on myös yhteiskunnallisessa päätöksenteossa muistettava, mikä merkitys koululiikunnalla on, mikä merkitys on sillä, että meillä on mahdollisuus eri kunnissa ja kaupungeissa, jollei nyt ilmaisiin, niin hyvin huokeihintaisiin harrastuspaikkoihin ja mahdollisuuksiin, varsinkin junioriurheilun kohdalla. Eli sitä kautta myös sanon ihan suoraan, että niin kuin jo sanoin, että ymmärrystä myös urheilua ja liikuntaa kohtaan tarvitaan päätöksentekojärjestelmässä ja niiden ihmisten niin kuin tasolla, jotka näistä asioista päättää.